Morjens. Ajattelin kertoa teille yhdestä projektista, jonka JAS Kamerakauppa tekee kaksisuuntaiset ry:n kanssa. Eli kaksisuuntainen mielialahäiriö on sellainen tila, jossa potilaan olo voi vaihdella hyvin masentuneesta hyvin yliaktiiviseen. Ja se sitten aiheuttaa arkipäivään kaikenmoisia ongelmatilanteita. Mielen sairauksista puhutaan liian vähän. Tämän projektin tavoitteena onkin lisätä tietoisuutta tällaisista jutuista ja ennen kaikkea siitä, miten ne mahdollisesti on selätettävissä ja miten niistä pääsee yli. Mutta tähän projektiin mä oon tänään kuvaamassa ekat kuvat ja myöhemmin saatte sitten nähdä tuloksia. No niin, tässä on Johanna Karelahti, joka on Kaksisuuntaiset ry:n varapuheenjohtaja. Johanna, mitä Kaksisuuntaiset ry tekee? Kaksisuuntaiset ry on yhdistys kaksisuuntaista mielialahäiriötä ja skitsoaffektiivista häiriötä sairastaville ihmisille ja heidän läheisilleen. Ja me ollaan painotuttu viime aikoina erittäin vahvasti vertaistukeen. Meillä on ollut kasvokkain kokoontuvia vertaisryhmiä usealla paikkakunnalla ympäri Suomen. Ja nyt sitten korona-aikana me jouduttiin laittamaan nämä kasvokkain kokoontuvat ryhmät tauolle ja polkaistiin pystyyn sitten tämmöinen nettivertaisryhmä, mikä toimii chatissa. Nyt kun me lähdetään tekemään yhdessä tätä projektia, niin mitä sä toivot, että me saataisiin aikaan tällä? No mä toivon, että niin kuin ihmisten mielikuvat mieleltään sairastuneesta muuttuisi tämän myötä. Että ei kuviteltaisi, että niin kuin ihmiset tavallaan tahallaan sairastuu tai tyhmyyttään tai huonommuuttaan tai heikkouttaan, vaan että se vaan tapahtuu. Ja me ollaan ihan yhtä hyviä kuin tavallisetkin ihmiset. Hienoa lähteä tekemään tätä yhteistyötä ja kiitos Johanna, että tulit vieraaksi tähän YouTube-juttuun. Kiitos kovasti, tämä oli antoisaa.